me saavuttiin talviseen Kuopioon, jossa on V-Rentin kone DL220 Develoni töissä pyöräkuormaaja. Ja meillä on haastattelussa mestarin Antti-Jussi Tervonen, joka vastaa mestarin kalustosta. Kerropa vähän, mikä mestar on. Mestar Kuopio on Kuopion kaupungin pääosin omistama osakeyhtiö. Me rakennamme ja ylläpidämme katuja, puistoja, urheilualueita pääosin. Eli teette tosi tärkeää työtä täällä, että ihmiset pääsee liikkumaan sekä töihin että vapaa-ajalla. Kyllä. Teillä on tuossa taustalla V-Rentiltä vuokralla Develonin 220 pyöräkuormaaja, niin onko se niinku kausivuokralla tähän talveen vai minkälainen diili teillä on? Se on noin 6 kuukautta meillä vuokralla, eli marraskuun alusta lähtien ollut vuokralle. Minkälainen palaute on koneesta tullut? Hyvä palaute on tullut. Kuljettajat on kehunut. Käytättekö te kuinka paljon vuokrakoneita yleisesti vai onko teillä omaa kalustoa lisäksi? Meillä omaa kalustoa on pari pyöräkonetta on tässä koko luokassa ja sitten on pari vuokrapyöräkonetta kanssa. Yleensä talviajaksi otetaan muutama pyöräkone sitten avuksi. Kone on tosiaan V-Rentiltä vuokralla. Onko tämä ensimmäinen kerta, kun vuokraatte V-Rentin kautta koneita? Ei ole ensimmäinen kerta, kun on koneita vuokrattu, että meillä on kesäaikaa ollut kaivinkoneita vuokralla sitten kanssa. Mitenkä palvelu heiltä on pelannut? Hyvin, hyvin on. Ja täällä Develon 220 konetta käskee Teijo Tuorilainen ja Teijolla on vauhti päällä sen verran, että me ei häiritä sitä sen enempää muuta, kun otettiin muutama kommentti tuosta lennosta. Ja Teijo tosiaan totesi, että erittäin hyvä kone, näkyvyys on hyvä, hydrauliikka on riittävä. Riittävän ketterä, kun täälläkin aika pienissä olosuhteissa ja pienissä tiloissa lastataan lunta. Ja tää on ollut heillä nyt marraskuusta asti ja palaute on ollut tosi hyvä. Teijollakin on kokemusta useammasta eri merkistä pyöräkuormaajista. Ja hän totesi vaan, että kyllä tää sinne ihan kärkipäähän menee. Ja Develonin kyytiin on aina mukava aamulla hypätä, että erittäin hyvä kone, helppo käyttää ja mukava tehdä töitä. Niin mikä siinä on muuta kuin päästään lunta menemään ja sieltä tuleekin jo seuraava kyyti hakemaan, että täällä ralli jatkuu Kuopiossa Develoneilla ja Develonithan saat V-Rentiltä vuokrata tai ostaa sitten Real Masineriltä.